Hyvää iltaa! Hyvää iltaa! Hyvää iltaa! Yksinäisille. Etsikää uusia ystäviä, jos te haluatte. Kannattaa aina etsiä uusia ystäviä. Kannattaa. Ja mä haluan teiltä niitä uusia ystäviä. On ystävyystiimi, eli ystävyysrakkaus. Vai? Ja kannattaa. Ja jos te kiusaa, niin teillä ei ole uusia kavereita. Ja unohdin sanoa. Uudet kaverit tai uudet ystävää oli tämä aiheena. Ja ensi viikolla on viimeinen jakso ja kiitos tästä jaksosta kaudesta te katsoitte. Ja viimeinen kaus ja toiseksi meni jakso. Ja ilme. Ja kiitos teille, että katsoit tähän asti. Ja oli pieni juttu tästä jakosta ja nähdään jakosta ja I love you ja nähdään jakosta ja moikka.